Mainiota päivää! Tänään esittelen teille mitä kaikkia pleikkarilla voi tehdä ja miten niitä tehdään. Ensimmäisenä täältä löytyy meiltä ohjauspaneeli. Tätä ohjauspaneelista meiltä löytyy iso valikoima kaikkia hauskoja nappuloita. Me valitaan niistä pelaa PlayStationia. Ja vaikka katsottaisinkin elokuvaa, niin painetaan PlayStationia, koska se on vaan helpompi silleen. Sitten tähän tulee kaksi hienoa vaihtoehtoa. Videotykki tai valkokangas. Ihan mieltymyksen mukaan. Nyt mennään näytöllä. Sitten meidän pitäisi löytää ohjain. Täältä ohjauspaneelin takaa pitäisi löytyä 4 kappaletta. Sitten tuosta löytyy tuollainen PlayStationin logo. Siitä painaa, niin menee päälle. Sitten vaan sisään jollekin käyttäjälle näistä. Menisi itse ainakin asiakkaalle, kuulostaisi järkevältä. Ja tässä kohtaa oikeastaan pelaajat pystyy varmaan itsekin löytämään omat pelinsä, mitä haluaa pelaa täältä. Mutta jos nyt halutaan vaikka tää Puuhapete katsoa tästä, tää on elokuva. Niin miten me tää tehdään? Meidän pitäisi ottaa levy kotelosta. Se onkin simppeli homma. Ja syötetään se tuonne levyasemaan. Se ei syö sen itsestään siitä. Sitten jos halutaan levyä ulos, olikin väärä levy, painetaan tuosta, virtanäppäimen vierestä, tulee ulos. Ja nyt jos pleikkari tunnistaa levyasemassa elokuvan, niin se automaattisesti pitäisi vaihtua tuonne mediaan. Jos se ei vaihdu automaattisesti mediaan, niin meitä ohjaimesta löytyy R1-näppäin. Ja sitten siitä ohjaimella X:ää vaan pam. Puuhapete auki. Ja näin meillä Puuhapete pyörii näytöllä. Nyt jos Puuhapetet ei kiinnosta, niin voidaan käydä kurkkaa muita ulottuvuuksia, eli VR-lasit. Nämähän on syytä simppelit nykyään, että näissä on vain yksi piuha. Ja se pistetään pleikkariin, tuolla lukee VR2 tarralla, siihen pistetään kiinni ja noin. Lasien pohjassa löytyy virtanäppäin. Painat sitä. Lasit pitäisi mennä päälle. Siihen tuli valo. Sitten voidaankin ottaa ohjaimet täältä kaapista. Nämä ovat ihan hyödylliset, jos haluaa pelata. Sitten etsitään tilava kohta huoneesta, jossa me voidaan liikkua vapaasti. Katsotaan kumminkin, että tämä johto ei repee tuota pleikkarista, jos pyöritään vaan tälleen menemään. Sitten jatko-ohjeet tulee näytölle tai VR-lasien sisään. Niitä ei oikeastaan nyt pysty tästä näyttämään, mutta jos ymmärrätte visuaalisesti mitään, mitä tämä tarkoittaa, niin hyvä. Ja sitten se pahin. Miten tämä koko homma laitetaan sitten kiinni? Nyt voitaisiin ottaa vaikka VR-lasit pois. Itse VR-lasit voi ottaa vaan piuhata irti tästä näin, niin se ei saa virtaa ja ne on kiinni siitä. Niin. Muistetaan pistää ne, mistä me otettiinkin ne. Ja sitten voitaisiin pistää nämä ohjaimet kiinni. Nämähän toimii pikkusen eri lailla kuin PlayStation 4 ohjaimet, jos niihin on totuttu. Tästä painetaan kerran nopeasti, niin tuonne tulee alhaalle tuollainen hieno palkki. Mennään sinne ja ihan perältä löytyy power-näppäin. Ja valitaan Turn off PS5. Ja näin se on kiinni. Ja sitten taas muistutetaan, että pistetään ne takaisin, mistä ne otettiin, eli laturiin. Noin. Ja viimeisimpänä mennään takaisin ohjauspaneeliin. Ja täällä on tällainen hieno off-nappula alhaalla. Painetaan kyllä sammuta järjestelmä. Ja näin näytöt on PlayStationin yhdistyksestä pois. Tämä tarkoittaa sitä, että voidaan rauhassa lähteä vetämään.